Yksi tulos, voi sanoa varmaan, että kaksi pettynyttä joukkuetta poistui kentältä, vai miten näin? No kyllä se niin on, että ei tässä vaiheessa hirveästi noilla tasureilla mitään tee, että pitäisi saada jotenkin kairattua se kolme pistettä. Nyt on niin vähän pelejä jäljellä, että tärkeitä pisteitä, mutta ei sille voi mitään, että tänään meni näin ja tästä jatkuu. Niin, minkä näkisit syyksi siihen, ettei kolmea pistettä lähtenyt Vaasaa kohti? No, tehtiin yhtä monta maalia kuin vastusta. Ei, me saatiin siinä ihan hyviä hyökkäyksiä tokalla puoliajalla ja muutama ihan jees mestakin, mutta ei vaan saatu palloa pussiin. Toki Interkin sai jonkun verran siinä painetta välillä, mutta en tiedä, pitää katsoa videolta sitten paremmin, mikä meni vihaan. Niin, minkälaista se oli pelata tällä hetkellä maalipörssiä johtavan Jatsi Kutsia vastaan siellä? No kivaahan se oli, ettei siinä mitään. Kiva välillä vähän painii isompien poikien kanssa. Kyllä mä tykkäsin. No jatketaan Petri sinun kanssasi, omat kommentisi on. No joo, Inter aloitti suht vahvasti mun mielestä ensimmäisen ja toisen puoliajan ja sai maalinkin sinne ensimmäisen puoliajan jakson aikana siinä, kun me ei päästy ihan alusta saakka avaamaan sitä, mutta sitten ensimmäisen puoliajan se puoliväli, niin me pystyttiin hyökkäämään kontrolloidusti ja päästiin lähelle sitä niiden maalia ja lopuksi sitten tuli ehkä semmoinen enemmänkin yksilösuoritus Joonas Vahteralta ja sitten teki hienon maalin siihen ja siitä erittäin iloinen hänen puolestaan ja päästiin peliin takaisin mukaan ja tavallaan silloin kun se ensimmäinen maali mikä niillä tuli niin se aina vaikuttaa vähän siihen mielikuvaan siitä, mutta mun mielestä me jatkettiin sitä pelaamista sen jälkeenkin ja saatiin liikutettua Interi aika hyvin ja päästiin etenemään ja sitten toinen puoli aika alkoi niin siinä sitten Inter taas painoi hyvin päälle ja niillä oli hyvä jakso siinä tokan puolen keskivaiheella. Sitten ne teki vaihtoja siinä jossain vaiheessa ja sitten mun mielestä se ote siirtyi meille enemmän siinä sitten toisen puolen aikana. Ja varsinkin vastahyökkäyksistä päästiin hyvin tilanteisiin ja siinä olisi ollut meidän saumat tehdäkin maali, mutta ei oikeastaan sen enempää. Otetaan tässä vaiheessa kysymyksiä, jos on VPS-leiri medialta kysymyksiä. Jos ei kysymyksiä ole, niin olette vapaat poistumaan minun puolesta. Kiitos. Kiitos. Arttu, minulle tuli tieto noin 15 minuuttia ennen ottelua, että nyt tulee vaihto avaukseen. Missä vaiheessa sait tietää, että täytyy aloittaa peli? No ei siinä 10 minuuttia ennen sait ottaa lämpöä, että avaukseen. Niin ei siis todettu jo nopea lämpöä paita päällä kentällä, ei siis sen kummempaa. Miltä se tuntui, että pääasiassa pelannut topparina nyt oikeana laitapakkina? Näkyy sen vähän niin kuin en ole just nimenomaan pelannut siellä ennen ja ei ole niin tuttu paikka, mutta kyseessä pääsi ihan hyvin pelin mukaan ja mielestäni ihan ok meni. Miten puhuttiin tässä jo VPS-laisten kanssa, että varmaankin molemmat joukkueet ovat oikeastaan pettyneitä tähän tulokseen, että se ei vie kumpaakaan eteenpäin, niin miksi ottelu päättyy tasainen ja esimerkiksi Interi voitto? En mä tiedä, siis kokonaisuutena meillä oli aika ehjä peli, että mä oon sille tyytyväinen. Peli, että meillä olisi taas paikka, mistä olisi voitu iskeä muutama maalia. En tiedä, ehkä ei nyt tehty paikoista vaan maaleja. Otetaan tässä välissä kysymyksiä Artuulle, jos niitä on. Jos ei kysymyksiä ole, niin kiitokset sinullekin. Kiitos. Ja
viimeisenä vielä jäljellä, Seppi, sinun kommentissa. No joo, totta kai vähän tyytyväinen peli, että paitsi siihen se maali, että mun mielestä aloitettiin ihan suhtkot hyvin, päästiin hyvin pelin mukana ja totta kai se aina meitä johtoi kotipeleissä, niin sitten se aina antaa semmoista fiilis, että totta kai se vähän pettymys iski siihen loppuun vartti 10 minuuttia siihen ekan jakson lopussa, että vähän niin kuin otteen lipsahti kädestä ja totta kai harmittava tämä maali, että on oikeastaan ensimmäinen laukaus maali kohti, että mitä se oli 38 minuutin taisi olla se tasoitus maali, että ennen sitä ei ollut mitään hätää. Totta kai toi Vepsi on erittäin vaikea joukkue pelaa se tapa, miten ne pelaa, mutta mun mielestä asia toimii ihan suhtkot hyvin ja toka jakso oli loistava alku ja saatiin muutama erittäin hyvä tilanteet siihen alussa ja siihen totta kai aina se vaaratilanne, että ne pääsee karkkaan vastahyökkäyksiin ja ne on just nimenomaan suhtkot hyvin siihen ja nopeita pelaajia, mutta ne sai pari tilanteet siihen, mutta mun mielestä ja meiltä niin kuin ihan ehjä peli aina totta kai harmittaa, että kun sä meet johtoon, niin se on kiva välillä pitää nolla ja sillä olisi riittänyt tänään, mutta muuten niin kuin mun mielestä tämä joukkue kasvaa joka pelissä, että ollaan menossa oikeaan suuntaan. Kysymyksiä, Chef. Eli kysymyksiä ole, niin kiitokset kaikille.